No niin. Hyvät kuulijat. Freonin kierrätysiltamat jatkuu. Kyllä. Ympäristöasioissa. Ympäristö- ja ämpäristöasioissa. Ja sitten nyt on niin, että on puhelimella soitettu jo monta kertaa, että koska toimittaja Birger Jarli pääsisi langalle, ja nyt hän tuolla langan päässä on, ja hän haastattelee jotain asiantuntijaa, josta meillä ei ole vielä hajuakaan, mutta kohta voi olla hajua. Täällä toimittaja Birger Jarli, Gumbustrand, Suomi. Nyt kun ympäristöstä puhutaan, se helposti käsitetään rajoitetuksi ainoastaan näkyvään miljööseen, kaupunkiin, maaseutuun, rakennettuun, rakentamattomaan. Eräs ympäristötekijä, joka helposti unohtuu, on ihmisympäristö, sosiaalinen miljöö, johon vaikuttavat toimivat ihmissuhteet sekä kaikki ne vivahteineen, mitä siihen kuuluu. Ihmisympäristöä saastuttaa eniten paskan puhuminen. Ja tähän asiaan ei olla kehitetty suodattimia niin kuin auton päästöihin. Suuhun jonkinlainen katalysaattori, niin se paska suodattuisi pelkäksi asiaksi. Meillä on tässä vieressä paskan puhumisen ekspertti, nimenomaan ekspertti, entinen Pertti. Pertti Vaasa, niin nimeni on Pertti Vaasa ennen, nykyään Paskaa Vaasa. Siis mä olen Kustaa Vaasan äiti. Selvä. Te olette puhunut paskaa koko pienen ikänne, niinkö? Kyllä. Milloin te huomasitte itsessänne paskan puhujan taipumuksia? No joo, ihan pienenä siinä. Tuskin osasin puhuakaan vielä, kun oli joka paikassa paskaa. Ensimmäiset sanat menivät päin persettä. Kyllä, nimenomaan, tosiaan. Ja siitä lähtien tässä sit on oltukin semmoisen ruskean töhnän peitossa viimeiset 75 vuotta. No, te käytätte kuitenkin luonnon ystävää. Kyllä, ystävä on aina luonnossa. Niin, nythän tässä on tullut jopa asiaakin mukana, että milloin te annatte näytteen siitä paskan puhumisesta. Kyllä on nyt sanottava, että kyllä toi äskenkin on ihan paska. Ihan täyttä sitä. Tämä on ihan, tuo ohjelma on ihan paska. Jaa, no siinä tuli jo näyte siitä. Tuossa kun katselin ympärille, niin me olemme tosiaan siis Gumbustrandissa tällä kertaa. Tässä on vieressä moottoritie. Ja tässä on hiukan metsääkin ympärillä. Mitäs ihmettä täällä kummajaista tapahtuu? Täällä kaadetaan metsää. Tuossa te sanoitte, että siinä on metsänkaataja Rauno Aaltonen. Hän moottorisahalla nyt hän lopetti juuri ja pelästyi ja meni vissiin paskalle. Meni ehdottomasti. Minkä vuoksi näin tässä ympäristössä? Miksi te seistä jäpötätte täällä kalliolla ja avaatte äänihuulianne? No, tämähän nyt johtuu juuri siitä, tämä puitten kaataminen, että minä olen tässä ollut jo 2 päivää. Ja nyt on niin paljon paskaa joka paikassa, että on pakko kaataa puut. Ja sitten mä siirrynkin seuraavaan paikkaan, että minä ajattelin mennä nyt tuonne johonkin eduskuntatalon lähettäville. Tosin se on jo niin paskassa, että koska siitä laitoksesta tulee sitä törkyä kyllä ihan, että enpä tiedä viittenkö siihen jäädä, mutta katsotaan nyt. Eikö siellä ole ne varsinaiset ekspertit? Kyllä, ne on, mä kunnioitan heitä oikein paljon ja mä olen kateellinen. Onko tämä metsänkaadon filosofia se, että te säästytte liiemmältä huutamiselta, niin se leviää kauemmas? Kyllä, nimenomaan tässä se on. Ei tarvitse, tässä lähellä puhuu paskaa, niin on tässä lähistöllä, jos mä huutamaan alan, niin eihän siitä ääni menee ja moneksi päivää täytyy lopettaa koko paskan puhuminen. Minkälaisiin muihin ammatteihin kuin kansanedustajaksi te paskanpuhujat olette sijoittuneet? Ilmeisesti Pohjanmaalle lannoittajiksi, pelloreunoihin. No joo, kyllä sitäkin. Ja sitten tietysti kyllähän on täällä televisiossahan on paljon myös meidän tähän ammattiliittoon kuuluvia ihmisiä. Opetusalalla toimii? Kyllä, opetusalalla nimenomaan toimii paljon ja sitten on myös on niin kuin esimerkiksi jotkut ammattikunnat ihan niin kuin, no niitä nyt on joitain autoilijoita, jotka ajavat autolla ja puhuvat samalla paskaa, vaikka toiset ei halua kuulla. Mutta mä nyt en sano, mikä ammattikunta se on.
No niin, minä kiitän tästä haastattelusta ja pyyhkikää suupielenne, niin pääsette jatkamaan ammattianne. Täällä toimittaja Birger Jarli, Gumbostrand.